Tervehdys, mä oon Noora, 3 lapsen äiti. Asustelen täällä Virroilla mieheni ja lasteni kanssa. Tahtoisin kertoa teille mun todistukseni, kuinka mä löysin Jeesuksen mun elämään, mistä oon tullut tähän saakka. Mun lapsuus on ollut todella onnellinen ja meillä on ollut uskova koti. Ja uskoasiat on ollut mulle todella tuttuja aina. Ja perhe on niin kuin pitänyt niitä arvoja niin kuin siellä kotonakin aina yllä. Ne on niin kuin ollut myös nuoruudessa mulle aina kantanut sieltä lapsuuden pyhäkouluista ja kaikista tähän saakkakin. On ollut mahtavaa nähdä, että kuinka niin kuin esirukoukset on kantanut niin mahtavalla tavalla. Lapsuuden jälkeen elin nuoruutta hyvin niin kuin moni muukin nuori elää, vaikka olisikin uskovaisesta perheestä. Mä en ollut antanut elämääni Jeesukselle, enkä mä tiennyt, mitä se ees on. Mä tein silloin yläasteella kaikkea sitä, mitä muutkin, ja kuljin kavereitten kanssa. Ja silti mä aina rukoilin ja muistin kyllä ne kaikki ihanat ja hyvät asiat, mitä Jumala on ja kuinka Jumalalta voi aina pyytää apua. Ja rukoilinkin paljon jo silloin. Mutta nuoruus oli kuitenkin koko ajan sitä semmoista tavallista nuoren niin sanotusti elämää. Ja pian sitten siinä varhaisaikuisuudessa huomasin sen, että Jumala alkoi kutsua mua ennen lapsien saamista. Jumala kutsui mua, mutta mä en oikein ymmärtänyt alkaa etsimään. Mulla oli asiat tosi hyvin. Mulla oli poikaystävä, eli nykyinen aviomieheni. Ja kaikki asiat oli hyvin. Mulla ei ollut mitään elämässä sellaista ihmeellistä. Kunnes sitten tulin raskaaksi. Ja pian heti alkuraskaudessa todettiin, että mä sairastan sellaista suolistosairautta ja haavainen paksusuolen tulehdus ja se suolisto on sairas. Se oli tosi kova paikka silloin nuorena tyttönä siihen kaikkeen, kun oot raskaana ja sitten yhtäkkiä kerrotaan, että sulla on tämmöinen sairaus, se ei koskaan parane. Ja ne, mitä lääkäri mulle sanoi silloin, sanat, että se ei koskaan parane, niin se jäi niin soimaan mun mieleen, että mä en parane. Mutta pian mä huomasin kuitenkin sen, että Jumala puhutteli mua. Ja mun tädit oli uskossa, mun äiti oli uskossa, isä oli uskossa. Ja niistä tuli pian mulle hyvin tärkeitä niin kuin nostamaan mua siellä uskonelämän alkumetreillä. Että näyttivät mulle, että mitä, kuka Jumala on. Ja mua alkoi kiinnostaa. Jumala kutsui mua oikeastaan jo toista kertaa. Koska ensimmäisellä kerralla mä en ollut valmis antamaan elämääni Jeesukselle. Enkä mä edes tiennyt, miten se tapahtuu. Mutta pian mulle selvisi se, että mun täytyy elää koko sydämisesti Jeesukselle. Mun täytyy antaa elämäni Jeesukselle. Ja tehdä se päätös. Ja se ei ollutkaan kyllä niin kuin heti niin kauhean niin kuin helppo. Totta kai mulle tuli kaikkia ajatuksia, niin kuin monille uskoon tuleville tulee, että mitä sitten tapahtuu, kun sä ootkin yhtäkkiä uskossa ja kaverit, ei sulla olekaan sitten enää kavereita. Tuli kaikkia ajatuksia, mutta todellisuudessa sitten mä tajusinkin sen, että ei kukaan muu voi päättää sitä mun puolesta. Että niin kun mä aloin näkemään niin jotenkin sen, että kuinka ihanan turvallisuuden ja rauhan tunteen siihen kaikkeen sekasortoon Jumala toi niissä tilanteissa, kun mä oon raskaana ja justiin kuullut diagnoosi itselleni tuosta suoliston tilasta. Ja se oli aivan niin kuin hurja silloin. Mutta sitten mä annoin elämäni Jeesukselle raskauden aikana, silloin meidän ensimmäistä lasta odottaessa. Ja mahtavalla tavalla sain nähdä, miten Jumala auttoi niissä kaikissa tilanteissa. Mulla on lukuisia rukousvastauksia niiltä kaikilta ajoilta, justiin kun niin kuin elämä oli aika hurjassa
tilanteessa kuitenkin, että lapset syntyi siinä peräjälkeen. Meillä on 3 ihanaa lasta ja kaikkien raskaudet ja niin kuin odotukset ja lapsiajat on kuitenkin mennyt niin sairastaessa, mutta niin mahdottoman siunatussa asiassa niin kuin kuitenkin kulkien Jumalan kanssa ne kaikki hetket ja tilanteet. Oli paljon semmoisia tilanteita, missä mä ajattelin, että mitenkä tästä kaikesta oikein pääsee eteenpäin. Ja oli ihan mahtava asia, että mulle tuli ihan ihmeellisellä tavalla semmoisia ystäviä seurakunnasta. Ja mä rohkenin lähteä sinne mukaan kokoukseen ja mä sain nähdä, että miten ihana on olla seurakuntayhteydessä, miten ihana on olla toisten uskovien joukossa ja miten ihana on saada niin kuin siellä olla niin siinä se kaikki, mitä oppi siellä, mitä on saanut oppia ja kuinka hyviä ystäviä on tullut sieltä. Se on ollut aivan mahtavaa. Pian sitten mun mies tuli myös uskoon. Me löydettiin yhdessä ihan mahtava seurakunta. Ja me lähdettiin rohkeasti miettimään sitä, että mikä on se kastekysymys. Se tuli mulle silloin hyvin voimakkaasti mieleen ja mä mietin sitä, kunnes mä sain siihen jotenkin niin semmoisen rauhan. Ja mä niin kuin tiesin, että mun täytyy mennä kasteelle. Mä oon ottanut Jeesuksen mun elämään ja mä haluan seurata Jeesusta ja tehdä niin kuin Raamattu sanoo. Ja me mentiin mun miehen kanssa aikuiskasteelle Virta ja Vapaa -seurakunnassa ja virallisesti jäseneksi siihen seurakuntaan. Ja siellä ollaan saatu kasvaa yhdessä ja oppia tuntemaan Jumalaa. Ja ne on ollut ihan mahtavia asioita. Ei elämä kuitenkaan aina mennyt ihan yksitoikkoisesti, mutta Jumala on kuljettanut ihan kaikkien näiden tilanteiden lävitse. Ja on saanut nähdä, kuinka Jumala on niin totta, kuinka Jumala on rukouksia kuuleva Jumala. Ja oli ihan paras päätös alkaa seuraamaan Jeesusta. Ja mä oon saanut nähdä niin hyviä asioita toteutuva. Jopa silloinkin, kun mä sairastin, niin mä sain nähdä niin mahtavia asioita. Niin mahtavia asioita tapahtuvan mun elämässä. Meiltä ei puuttunut mitään. Silloinkaan, kun mä sairastin, niin meiltä ei puuttunut mitään. Meillä oli kaikkea, mitä me tarvittiin. Ja on ollut niin upea nähdä niin kuin jälkikäteen tämä kaikki elämässä, että kaikista raskaistakin asioista ja kaikista niin kuin tuommoisesta sairastamisesta ja kaikesta. Mullakin kesti niin kuin monta vuotta tämä sairastaminen tuon suoliston kanssa. Tänä päivänä mulla on asiat suoliston kohdallakin hyviä. Mä oon saanut olla hyvässä kunnossa. Mutta niinä aikoina, kun sairastin, niin se oli totisinta totta. Jumala on ihmeellisellä tavalla kantanut niissä kaikissa. Ja on saanut levätä, on saanut olla Jumalan läsnäolossa ja kiittää, ylistää Jumalaa siitä kaikesta, mitä hän on tehnyt. Lopuksi mä haluaisin jättää yhden niistä mahtavista Raamatun paikoista tähän Jesaja 41:13 jae. Ja se on ollut yksi semmoinen, niitä on lukuisia monia muitakin, mutta tämä on ollut yksi semmoinen, mikä mulla on kulkenut kanssa kaikki nämä vuodet.